on yksinäinen seikkailija. Se on leijona, se seikkailija. Ja sen nimi on Lion Man. Se on tosiaan yksinäinen seikkailija. Se seikkailee yksinään, mutta hän päätti lähteä taas seikkailemaan. Mutta se seikkailu oli aluksi yksinäistä, mutta sitten yhtäkkiä se huomasi yksinäisen seikkailun olevan viimeinen, kun se tapasi toisen leijonan, jonka nimi oli Lion Woman. Ja heistä tuli sitten yhdessä 200 seikkailijoita. Mutta nyt mennään itse ohjelmaan. Moi, minä olen Lion Man ja nyt mä lähden seikkailemaan. Tämä on minun yksinäinen seikkailu. Ja nyt mä menen kohti seikkailua. No, pitäisikö pitää pieni lepotauko tässä välissä? Onhan tässä kävelty jo 20 kilometriä, että pidetään pieni lepotauko. Tuo kuulosti leijonan karjunalta. Kukahan se mahtoi olla? Kuulosti naispuoliselta leijonalta. Sieltä kävelee joku. Moi, minä olen Lion Woman. Kuka sinä olet? Minä olen Lion Man. Päivää. Kiva tavata. Mitäs teet täällä näin? Olen täällä vaan seikkailemassa. No sepä sattuu, niin minäkin. Mitäs jos seikkailtais yhdessä? Kyllä se sopii.